No niin, se on torsti 5-6 täällä ja selviytyjä tällä kertaa ei sillä pelata ja käydään perkit läpi. Ite me tai offering ei meen ottaa, koska me oikeastaan menet chestel käymään. Eli ensimmäinen on up the end, eli kaikki selviytyjät, niin mitkä on tolleen niinku ei oo kuollu, niin kaikki selviytyjät mitkä ei oo kuollu, niin siin tulee kaikille selviytyjille 3% bonusta tuuriin. Ja sit on ace in the hole, eli 100% mahdollisuus saada very rare tai huonompi tuo addoni, ku käy tuo laatikolla siinä itemissä, ja 50% mahdollisuus saa uncommon tai huonompi sen lisäksi, eli siinä voi olla kaksi addoni kiinni siinä itemissä, mikä siellä on. Ja sitten on open handed, eli mulla on tuo mulla aura reading on 8 metriä isompi. Niin siinä nämä perkit on, ja niin itemit ei oo, offering ei en jaksa ottaa. Ei tässä oikein muuta kuin lähdetään hakemaan peliä. Jahas, taas tämä mappi. Tää tuli minillä kun pelasin, niin tuli tää sama mappi. Jaha, tää on joku murhaaja, mille ei oo ruinia. Oiskaa tääs uus murhaaja? Tämä Demogorgon. Oha se. Fuck. Fuck, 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 fuck. Ei hyvä, ei hyvä. Vittu! Mie luulin, että se vittu lähtee kiertämään, kun se ei tullut niin nopeasti sieltä, saatana. Ei helvetti. Nosta. Hiilaa. Mun pitäis nyt käydä siellä vitun laatikon, saatana. Mut mistä me ei löydä sen laatikon? Se on eri asia. Kummas paikassa on alakerta? Me ei näy tälle, et korjaa tota. Korjaa. Vittu, täällä ei ole alakerta. Voi saatana, se on vajas. Meillä ei käy täällä vajas. Mun pitää saada se laatikko täältä. Nyt me saan käytettyä mun Ace in the Hole sen tää. Tässä. Uivi saatana, me ei paino L1 pohjaan, mutta onneksi ei ottanut sitä. Tuolta tuli muuten ihan hyvä addoni tähän toolboxiin. Tuolta tuli Reaper Speedi vähän lisää. Tuolla ei oo kukaan korjaamassa. Vittu, me emme lähemmäs.
Vai pelastiks ton Nancy sen taskulampun? Ah, sillä on Frankless Demise. Ah, se vittu feikkas ton saatana. Feikkas ton, kun se katto meidän ikkunalle. Mind game on aika hyvin. Pakko myöntää. Pakko myöntää, että se... Oh fuck. Pitäisikö sun mennä auttaa sun kaveris, mikä on tuolla koulu? Ei näköjään. Kaveri kuolee koukulla. Kuoli. Nyt me ollaan vähän kusees tän kanssa. Mä en osta tän. Ui vittu, tossa on laatikko. Vittu, tuleeks takaa tänne koukulle? Älä jumalauta sanoo. Ei näköjään. Ei kun... Tulee se. Se lähti näköjään tunnelaamaan tota... me koitan napata mun toolboxi tosta mukaan samalla. Se on varmaan se täppikorja sitä Gineetos. Ei saatanaa! Ai se ei edes nostanut, se näki... Vituut se nähnyt ketään. Ai ai. Tää tulee nostaa. Voi vittu. Ei mut kiinnosta muu toolboxi, mie vaan haluu pois täältä. Vittu, lähteekö se uudestaan myy perään? Ei. Hyvä. Missä se toinen portti oli vittu? Jäi täppi kiinni. Faksoissa tuu lähelle. Mennään. Juokse tästä! Juokse tästä! Tulee takas tän.
Me jos vaan pääsi tänne kauas ryömmään, niin... Se varmaan... Ei vittu, se näkii mut. Se näkii mut, no niin. Vittu! Me kun olisin vaan päässyt tonne puskaan, niin se ei olisi enää varmaan tullut tänne. Niin... Se olisi kuitenkin tätä porttia kattonut, kun se olisi koko ajan luullut, että me olisin portin lähellä. Olisi ehkä pitänyt mieluummin mennä vaan suoraan siitä, kääntyä sinne talo toiselle puolelle, koska se pyöri tuolla. Se ei olisi nähnyt enää, jos me olisin mennyt talo toiselle puolelle. No, ensimmäisessä pelissä ei selvitty, mutta toivottavasti toisessa pelissä käy vähän parempi munkki. Oi, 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 oi. No, nyt tuli sen tää eri mappi sen tää, että... Mutta samaa vitun murhaa ja taas. Tuolla se on. Vittu, se näkii mulle. Ei saatana, mikä tää muu tuuri on, että aina vittu tulee murha ja ensimmäisen myyn luokse. Tää on jotain vitun huonoa tuuria mulle. Siis tossakaan siellä ei ollut vissiin mitään, mihin se tuli. Silti se vittu tulee sinne. Ei jumalauta. Joo, sillä on Dying Light näköjään. Nyt pekoita käytet tuolla. Se on jonkun toisen perässä. Ainakin pitäis olla. Jaha, se juoksentelee tuolla. Miten tää on näin hidas hiilaama? Tunneloiks tää oikeesti? Ei sentään. Onks tässä Dying Light nyt jo aktiivinen? Onks tää taas vittu rikki tää Dying Light? Mä en tiedä, onks se jo nyt rikki, että se on nyt jo aktiivinen. Jumalauta sanoi, että se tuu taas takaisin. Ei jumalauta. Tää on kyllä vittumainen peli. Noin. Mie menin käyttää mun medkit ja nyt se tulee takas minun perään. Koska se vittu näkii minulta. No, me otan vaan... Okei. Okay.
Näkää hiilatta. Jake ylös täällä. Tää ei oo muuta samaa murhaa kuin viime pelissä, koska... Täällä on tuo... Täällä on tuo ruini. Tää kattoo nuo 360-setkin vittu sellainen saatana pysähtää. Vittu, tää on kyllä vittuman. Nää pelit meni kyllä ihan vittuiksi, mutta ei voi mitään. Emme pelaa kuin kaksi peliä. Koska tää Acekin on yksi paskimmista selviytyistä koittaa tää vitun selviytymistä omilla perkeillä. Me on kerran sen tehnyt, niin mulla ei tarvi enää uudestaan tehdä. Miten menee nää kaksi peliä? Me ei veikka, että tässä on Dying Light on nyt aktiivinen tai jotain. Ei tää muuten ole näin hidas hiilaama. Kun sillä ei oo mitään colorfobiaa tai... No, silloin tuo... Silloin tuo... Mikä tää nyt on tää? Vittu, me en osaa edes vittu korjata genee, saatana. Nyt tuo Jake kuoli. Oho! Me juoksi näkyään sen portaali yli. Me just menisin. Just menisin mennä kattoo tuolta yläkerrasta. Onko se Hex-toteemi siellä? Mä en tiedä, onko se BBQ, niin pelataan se pois. Vittu, just kun me tuli kaapista ulos. Just kun me tulin kaapista ulos, niin vittu sit saatana. Se tulee ton. Me osaahan varmaan korkeinta kaksi generaattoria korjata. Sieltä hiilannut myötä, niin menen hiilas siltä. Oi saatana. Kyllä tässä on Dying Light aktiivinen jo nytte. Niin ja sit sä ajattelet, me ei lähde ton perään. Saankaan me hiilattu itten tällä. En taida ihan saa.
tää on ihan vitu hidasta tää korjaaminen. Kun tää oli heti alkuun, kun me oli ollut yhden kerran koulussa. Tää oli jo silloin saatana ihan vitun hidas. Mee vaan korjaa tän. Se tulee tänne, mut ihan sama. Lähteekö tuo pois tuo Megi? Se taas lähtee pois. Kun se jää jumiin tuohon tolleen. Mitä täällä tapahtuu? Okei. Okei. Okay. Mitäköhän vittu täällä tapahtuu? Mä en tiedä, lasketaanko tää selviytymiseksi sitten. Kyllähän tää pitäis laskea selviytymiseksi. Mihin vittuun tää meinaa heittää mut? Pääaula. Joo. No. Me taisi sit selvitä tossa pelissä. Vaikka näytti siltä, että olisin kuollut, mutta... Jos murhaaja pelaa jollain somalinetillä, niin ei se ansaitse silloin voittaa, koska... Niin. Joo, ei tästä sen enempää, mutta lopetellaan tää video tähän ja ensi kerralla sitten toinen selviytyjä ja sitten uusi tämä video. Mutta siinä oli kaikki tällä kertaa, ei muuta kuin seuraava video.